Kaikille, se on tulipisnis MSP täällä taas. Ja nyt me stylataan tänne Loki metti1234. Joo, tässä voi tulla pitkä video, koska mä oletan, että metillä on paljon vaatteita niinku ihan levelin takia. Jee, kiitos Elkasta. Voi ei, nyt se meni pois. Ja tässä on, ennen kuin aloitetaan kuvaa videota, XX Sofia XX4. Tossa on hän. Mutta nyt tehdään Loki metille. Jee! Ja voitais... Tämä ei latautu. MSP, hei. On se latautu. Yhteen. Katsotaan Loki, mä haluan tehdä. Ehkä on potempi. Mulla on tässä juomaa. Laittaa tässä. Aloittaa jostain muusta kuin hiuksista. Tää on kiva. Tää on hieno. Voi että, mä menin googleen, kun mä kuvasin tätä videoa. Niin Frozen 2 enkukielistä Into the Unknown. Unknown, se on enkukielausminen, eli suomennettuna tietuntemattomaan. Mä menin googleen sitä, niin nyt se soi mun päässä suurin piirtein koko ajan. Että kiva. Nämä pois. Voi ei, miksi nää ei mene pois? Hei, nyt se mekko lähti. No, etsitään joku toinen. Kuplavesi löyhdyttää. En osaa enää suomen kieltä. Voi ei. Tää on ihan kiva. Tää. Sitten kengät. Vaikka noin. Sitten hiukset, mitkä sopis tähän? Mä en keksi mitään puhuttavaa, anteeksi, mä oon väsynyt tässä nyt. Enkä osaa nähtävästi puhua tällä videolla. Vai että? Tää on ihan ihanat puoliset hiukset. Täytyy laittaa tämän videon nimeksi vain hyläilyvideo, koska mä hyläilen koko ajan jotain. Mikä hito musiikkiesitys tästä tuli nyt? Mä en niinku oikeesti keksi melkein mitään höpöteltävää. Täysin henkivä jos... Siis tää sopis niin hyvin, jos olisi niinku joku sellainen tukka. No, tän kanssa ei sovi leijuva lipis.
on meillä nyt, mutta esim. Vaikka tää. Tän kanssa se. Jotta. Vaikka tää. Tän kanssa sopii ihan hyvin. Et tässä se lippis levitoi. Emme halua levitoivaa lippistä. Sori MSP. Hei, miksi? Tää näyttää hyvältä jotenkin. Sitten vähän valkoista tuonne alas. Missä oli ne sukkahousut, jos oli vähän leikine, niin kuin tällaiset, niin ne alkaa näyttää hyvältä. Tällaiset harmat vois olla kyllä paremmat. Ja sit vielä. Joku tatuointi, jos olisi. Rosetti! Nyt tuli tykkää roseteista liikaa. Tässä nyt katsotaan. Jes! Jalkaa tatuointi. Se ei mennyt jalka. Sitten tähän vielä, jos jotain. Saisi. Tossa noin. Otetaan kolmati. Nekin on söpöjä eläimiä. Tää voisi olla tässä. Jep. Tää oli vähän pitempi video, mutta kiitos kun katsoitte. Moikka!